Päivää itse kullekin täältä keskisestä Suomesta. Keski-Suomihan on ollut mukava paikka, tämä on tää ihan Keski-Suomeen, mutta on tää nyt jossain Suomessa kumminkin vielä. Ja tässä on näköjään leikkipaikka 0-3-vuotiaille, kurkkur on mennyt siihen niin kuin ihan heti vetäyty tuohon 0-3-vuotiaille kohdalle. Että Mä en tiedä, minkä ikäisille tää paikka on tarkoitettu, mutta tuolla on ihan selvästi tossa, tuolla on jano. Missä mun sormi on? Täällä. Tuolla on jano. Joo, tällaista se on kuulkaas tää letunpaisto. Letunpaisto keväällä, että sitä tulee muuten aina katseltua näitä tällaisia niin kuin sähköasennuksia täällä, että miten nämä on niin kuin duunailtu. Eikä näissä mun mielestä mitään vikaa ole. Tuolla menee ihan nätisti johtokourussa. Johtokourussa menee iso nippu siellä johtoa ja vähän samaa tyyliä, tuolla menee toinen nippu. On semmoinen kotonen tunnelma, kun ne on tuolla ylhäällä. Ylhäällä menee. En tiedä, mitä siinä sitten oikeasti menee, mutta jotainhan siinä menee. Jees. Semmosta se on. En kyllä muista tollaista kyselijää ollenkaan. En muista kyllä enää. On toi muistikin mennyt niin huonoksi, ettei kaikkea voi muistaa. Joo, semmosta se on. Semmosta se on, joo. Dieselin hinta on muuten laskusuhdanteessa, että en tiedä, tää on varmaan nyt tätä tällaista hallituksen propagandaa tää homma, että ne on nyt tehnyt testin, että mitä tapahtuu, kun kipuraja ylitetään ja sinne on taas muutama miljardi jäänyt tulematta valtion kassaan, niin sitten vasta tehdään asioita, mutta se on ikävä kyllä nämä tällaiset hallituksen kokeilut aina, niin ne jättää jälkensä. Eli kuinka monta kuljetusyrittäjää ja monia muita yrittäjiä on nyt jo tehnyt ton konkurssin, että sieltä ei enää veroeuroja satele. Ja nythän muuten EU:han on tekemässä, nyt ne ottaa rauhan rahastosta tuohon Ukraina-himmeliin aseita, että kelatkaa, rauhan rahastosta otetaan aseisiin rahaa. Tämä on vähän niin kuin oikeasti, täytyy sanoa, että tämä koko EU on yhtä suurta hölmövää. Mutta joo, vähän on sellainen vesisateinen päivä. Ja tätä rahaa. Eli EU on sitä mieltä, että rauha tulee, kun pistetään ruutia palamaan. On tää kyllä kummallista ajatusmaailmaa. Mut joo, sitä ei pieni ihminen pysty aina kaikkiin asioihin vaikuttamaan valitettavasti. Että se on se ongelma. Se on se onkelpa. Mutta hei, jatketaan harjoitelmia taas, kuulkaas ihmiset, ja nautiskellaan maailman menosta. Virteitä päivän jatkoa itse kullekin. Hei, hei.